Mökin nurkalla on iso kivi, joka on tarkoitus pienentää. Kiveen poraan 16 millisiä reikiä, joihin asetan kivikiilat. Sähköporaan tulee 3,5 kilowatin aggregaatista. Aluksi ajattelin poraamisen, jäyhyttämiseen ja voiteluun käyttää vettä, mutta tämä osoittautui liian sotkuiseksi puuhaksi ja luovuin tästä ja rupesin kuivilteen poraamaan, joka tietysti on vähän pölyävää hommaa taas toisaalta.